Huomenta. Tänään ajattelin tehdä My Dayn. Ja kello on nyt joku 4 ja mä en saa enää unta. Koska mua jännittää. Ja tänään siis mä oon menossa Poriin kattoo Sara Siipolaa. Ja pitää lähteä noin joskus 7:30 aikaan. Niin jos mä saan enää unta, niin voi olla, että mä nyt herään tästä. Ja syön jotain aamupalaa ja sitten luultavasti katon noi salkkarit. Luultavasti katon noi salkkarit ja joo. Mä ostan pikapuuroa, pitää kohtuus lisää, koska tää loppuu. Tää on niin hyvää. Joo. Kaupan puhtaan lusikan tuosta tiskialtaasta. Tai tiskin tuolta kaapista. Nyt huomataan toi. Valmis, että sit voin pistää sit puuroon. Tosiaan tänään mä menen tuonne Poriin Saran keikalle. Ja mä oon niinku kiertänyt Saran perässä jo aika kauan. 5 vuotta aina. Mutta joo, et ihan kiva päästä nyt Poriin. Ja sit se, että kun Sara ei tiedä, että kun me yhden mun tutunkaan, niin Sara ei tiedä, että me ollaan tulossa. Se on aina se surprise sille, että me tullaan. Ja joo. Se on aivan kun tuo puuro tai tuo vesi kiehuu, niin mä ajattelen, että pistää sitä niinku vähän mun naamaa. Vaikka mä tietenkin meikkaan vasta sitten siellä Porissa, siellä hotellissa. Meikkaan sitten, niin pistän, mitä tää on, kasvoseerumia. Ainakin nyt pistän. Ja vähän silmäpussit tähän. Joo, ihanaa. 3 tunnin unilla. Pitää vaan Sarastakin. Pitää vaan Sara Siipolan takia.
sitten alan syömään aamupuolella ja katsoa salkkari. Siis ensi viikon salkkarijaksot. Koska nyt kun mä heräsin näin aikaisin, niin ajattelin nyt katsoa ne. Muuten mä olisin katsonut bussissa, mutta nyt kun mä heräsin niin aikaisin, niin ne sitten nytten. Ja sitten itse kattoo sekä. Joo. Taitaa olla valmista. No niin, nyt me tultiin tänne hotellihuoneeseen, mä alan meikkaamaan. Nyt ollaan täällä keikkapaikalla ja odotetaan, jos ovet aukee. Ovet aukee 10. Ja kello on 8:30. Nyt keikka loppui ja nyt odotetaan täällä Saraa. Ja yllätys meni onnistuneesti. Tultiin vähän aikaa sitten hotelliin. Nähtiin Sara ja nyt varmaan jossain vaiheessa nukkumaan. Huomenna sitten kotiin ja sunnuntaina menossa laivalle Saramereen, mutta en tiedä siitä maideita. Mutta ajattelen, että teen tästä nyt sen lopetuksen. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään toivottavasti seuraavassa videossa.